Morjesta, morjesta. Tässä videossa näytän, miten asennetaan Steam-pelituntien kerääjä. Kerääjiä on erilaisia. Ja kaikki tekee saman asian oikeastaan. Joitakin erilaisia ominaisuuksia tai pieniä ominaisuuksia saattaa olla. Mutta suurin piirtein ne kaikkien tarkoitus on kerätä niitä pelitunteja tiettyihin peleihin. Niihin peleihin, mitkä sinä valitset. Elikäs, tosiaankin niitä tapoja on aika monia, tai oikeastaan niitä ohjelmia on aika monia, millä voi kerätä niitä pelitunteja, mutta en suosittele koskaan lataamaan sellaista, jos vähänkin epäilyttää, että tässä on virus. Ja varsinkaan sellaisia softia ei kannata ladata, jotka on, niin kuin on suoria exe-tiedostoja, eli suoritat sen, ja sitten sillä laitetaan tiedot, sun muut Steam-tunnukset, salikset ja tämmöiset. Niin ei kannata tehdä tällä. Varsinkaan jos sulla ei ole Steam-kardia päällä. Mutta en suosittele lataamaan. Mutta eipä siitä sen enempää, näistä alkusanoista oikeastaan. Mennään suoraan tähän oppaaseen. Elikäs, tässä on sivusto unknowncheats.me. Mä laitan tämän linkin tuonne videon descriptioniin, eli kuvaukseen. Vaikka tässä lukee Counter-Strike Global Offensive, niin tää koskee kaikkia Steam-pelejä. Oikeastaan kaikkia. Mihin pystyy keräämään tunteja ja missä on tämä app-ID. Ja tietysti vain niitä pelejä, jotka sinä omistat. Tai pystyt family sharing kautta jakamaan toiselle tunnukselle. Niin niihin pystyt keräämään tunteja. Minun käsittääkseni se menee näin, että jos ei sulla ole oikeutta, niin kun, eli sä et pysty ihan mitä tahansa peliä, niin kuitenkaan niin sillä lailla, että pystyt keräämään siihen tunteja. Mutta mennäänpä tähän tutoriaaliin. Eli te näette tämän saman tutoriaalin täällä netissä kuin minäkin, mutta mennään tässä kuitenkin yksi kerralla silti mahdollisimman, no, selvästi, tai no, suht nopeasti kuitenkin. Eli tuossa on tuommoinen teksti, jossa sanotaan, että toi Node Steam has updated. Ja se on päivittynyt tuo Node Steam, mikä tähän tarvitaan. Mutta siitä ei kannata oikeastaan huolehtia, koska seuraat vain tätä, niin kaikkiin pitäisi onnistua. Ja tässä tosiaankin mainitaan, että oli aikoinaan Windows 7 tämä asennettu. Todennäköisesti, koska tuossa mainitaan Windows 7. Tämä on siis Windows 10. Ja tähänkin asentaminen onnistuu. Tuossa sanotaan npm uninstall steam. Siitä ei kannata välittää. Aloitamme ensimmäisenä kohdasta 1. Lataa ja asenna node.js. Ja senhän me teemme. Täällä on kaksi vaihtoehtoa, riippuu ihan käyttöjärjestelmästä. Otetaan tämä Recommended for most users. Ladataan se. Odotetaan nyt hetki, kun se lataa. Ja sitten asennetaan se suoraan. Siitä sitten. Joo. Mulla tää on ollut vähän hidasta Chrome. Ja sitten suoritetaan se tiedosto, mikä ladattiin. Painetaan Nextia ja I accept the terms in the license agreement. Nextia ja sitten valitaan kansio, mihin asennetaan. Sillä saatte ihan itse valita, mihin saatte asennettua sen. Mutta minä asennan se tänne, eli C-program files, node.js kansio. Ja tässä voi no, näitä voi antaa olla. Ja sitten painetaan asenna. Ja sitten se kysyy kysymyksen, mitä ette ehkä nähnyt, tai ehkä näitte, mutta kuitenkin siinä varmasti, että se oli tämmöinen niin kuin suoritetaan tiedosto, eli järjestelmän valvojana. Ja nyt node.js on asennettu. Takaisin tänne sivulle. Seuraavaksi pitää asentaa Node Steam tälle node.js:lle. Ja täällä on se Node Steam, mutta me emme mene nyt sinne lataamaan sitä, vaan mennään eteenpäin. Me menemme seuraavaan vaiheeseen, elikkäs me emme mene kolmanteen vielä, vaan asennamme tosiaankin tämän Node Steamin, mutta me asennamme sen tämän mukaan. Eli painetaan lynxsas.instructionista. Niin täällä on ohjeet. Nämä kannattaa skipata, tai mä en ainakaan opeta näitä. Siinä muutenkin on pienet ohjeet, lyhyet ohjeet, jos haluaa perehtyä noihin. Niin sitä täytyy googletella, jos ei ymmärrä noista mitään. Tässä kuitenkin
näistä kannata välittää, mä tiedän tämän mun videon mukaan näitä. Eli toi on semmonen koodi, mikä tarvitaan, tai niin, komento oikeastaan. Ja miten se tapahtuu sitten? Eli avatkaa vaikka search, ja sinne kirjoitetaan sitten node, näin. Siellä on node.js, tässä on monia tapoja todennäköisesti asentaa tämä. Toistan itseäni, monia tapoja asentaa tämä. Mutta tämä on vain yksi niistä tavoista, ja näiden ohjeiden mukaan sinä asennat, tai sitten asennat omien ohjeidensa mukaan. En neuvo, jos asennat ihan miten sattuu. Tai en tule neuvomaan. Tämä kannattaa varmuuden vuoksi suorittaa järjestelmän valvojana. Ja sitten päästäänkin asiaan. Elikkäs, nyt laitetaan cd. Tätä ei välttämättä ole pakko tehdä, no, mutta minä teen kuitenkin sitten. CD, anteeksi unohtu, brog, ja sitten tabulaattori, ja se antaa tuon valmiiksi tuohon. Sitten CD, no, JS, ja sitten vielä CD, no, node modules. Eli tämmöisen kansioon menette, jos asensitte siis tuonne paikkaan, mihin minä asensin tuon noden. Sitten täältä mennäänkin käymään täällä. Tosiaan se kansio on ilmestynyt tänne, kuten näette, se on tässä, Node.js, se on tämän näköinen. Ja nyt, täällä ei ole tosiaankaan mitään paljoa, koska mä en ole asentanut. Tähän kansioon pitäisi ilmestyä paljon tavaraa sitten, kun asentaa tuon. Ja mitä tässä nyt tehdään? No, nyt kun me ollaan päästy tänne Node-modulus kansioon, eli tänne kansioon, mikä tässä on, tämän sisällä, niin kopioimme tämän tästä vaikka näin, tai sitten kirjoitatte itse, mutta kopioiminen on nopeampaa tietysti. Sitten se liitetään tähän vaikka, vaikka tästä, no mä oon mennyt tänne, mutta no. Painetaan vaikka hiiren kakkospaini, ei se nyt mennytkään näin, painetaan vaikka Ctrl V, ei, niitä nyt meni, valitse administrator. Kopioikohan tämä äsken tuo? Kopioinko mä tämän muuten? Äsken mä en huomannut. Kai mä sen kopioin. En näin mä kopioinut, siitä se johtuu. No niin, eli hiiren kakkospainikkeella, niin tää liittyy tähän sitten. Tän saa liitettyä. Ja sitten painetaan enteriä. Ja sitten pitäisi tapahtua jotain. Jos teen kaiken oikein. Kyllä. Tai no, sen näkee kohta. Siinä voi tulla jotain pieniä erroreita, todennäköisesti tuleekin, en ole sitä varma. Joo, tuollaista tuli tonne, niin vähän epäilinkin, mutta ei sillä merkitystä. Oikeastaan tämän näköistä tekstiä. Siinä on viimeisin Steam asennettuna, tai tuo Steam Node. Ja nyt tänne, huomaatte tänne kansioon, Node Module, siinä tuli paljon erilaisia tiedostoja. Ja varmaan se tärkein näistä on kuitenkin tämä Steam sitten. Mulla oli tämä aikaisemmin jo, tämä vanhempi versio tästä Nodesta. Mitä tämäkin on päivitetty tätä Steam-juttua, niin mulla ei viimeksi meinaa ollut näin paljon näitä tiedostoja täällä. Niitä tuli näin paljon valitettavasti. Mutta ei piitata niistä, eikä piitata oikeastaan näistäkään. Meidän ei tänne kansioon tarvitse oikeastaan mennä enää edes, vaan menemme tänne kansioon. Okei, se on nyt tavallaan asennettu. Tuo. Sitten päästään vaiheeseen 3. Kolmas vaihe. Pitää skripti tehdä, luoda. Ja oikeastaan tässä ei ole mitään vaikeaa, koska se skripti on tässä jo melkein valmiina. Ainoastaan täytyy täyttää noi puuttuvat kentät ja vähän semmoista pientä sääntöä. Sitten. Ja sitten tuota noin tässä välissä, ennen kuin tuo asennetaan, niin tai säädetään tapellaan tuon skriptin kanssa, niin tosiaankin tässä käsketään lisäämään tämmöinen, riippuen mihin se tosiaankin asia sitten on Node.js, niin sen polun tuonne tiettyyn paikkaan. Sitä ei välttämättä tarvitse laittaa sinne, itse en ole joutunut sitä laittamaan sinne, minulla se toimii skripti silti ihan hyvin. Mutta jos koette tarpeelliseksi laittaa sen, asentaa sen, tai lisätä sen tuonne,
polkupaikkaa, mikä onkaan. Niin menkää vaikka tästä painatte hiiren kakkospainikkeella. Sitten järjestelmä lisäasetukset, ympäristömuuttujat. Ja tässä on tämä path. Ja sitten painetaan muokkaa ja uusi. Ja vaikka voisin kopioida tämän tästä ja muokata sen omalla sellaiseksi kuin sen pitäisi olla. Noin, kopioidaan Ctrl plus C nappulalla näppäimellä. Noin, nyt se on liitetty siihen. Sitten poistetaan vielä tämä tästä, koska se on väärä se polku muuten minulla. Noin. Nyt se on lisätty sinne. Vaikkei se välttämättä tarpeellinen olekaan. Tämä kuitenkin on tänne lisätty. Se lisä menee tonne sitten, kun sä asennat ton noden. Noin. Eip sinne sen kummempia. Sitten mennäänkin. Tämänkin voi sammuttaa oikeastaan tästä, että tarvita enää. Skriptiin. Eli miten toimitaan? Aloitetaan vaikka sillä, että kopioidaan tämä skripti tästä näin. Ihan alusta loppuun. 62 riviä. Ctrl plus CP. Notepad vaikka tänne hakuun sitten. Liitetään se tänne. Lisätään tiedot tänne kenttiin. Näihin kenttiin. Eli ne kentät, mihin lisätään tiedot, ovat account, name ja password, ja sitten account, name ja password, ja outcode jossain vaiheessa. Mennään siihen kohta. Aloitetaan vaikka sillä, että lisätään tänne, mä oon sit luonut nämä tunnukset vain tätä videoa varten, että näillä tunnuksilla ei ole mitään arvoista. Ja mä tuun vaihtamaan salasanat kuitenkin. Noin. Se salasana. Noin. Siinä on se käyttäjätunnus ja salasana Steamiin. Sitten kopioidaan tosta noin. Niin vähän virhe tuli. Noin. Ja meni väärään kenttään muutenkin. Näin mä. Noniin, nyt ne on siinä. Tässä vaiheessa kannattaa tallentaa tätä tiedostoja. Eli toistan tässä vaiheessa, että noihin kenttiin tulee Steam-tunnuksen salasana ja nimi. Eli se laitetaan se tänne. Ja laitetaan se nimeksi vaikka Idle 1. Tai Idle 1 oikeastaan. Ja piste J S. Ei, koska tämä on JavaScript. Ja sitten kaikki tiedostot, niin se tallentuu idle.js-muotoon, eikä idle1.js.txt, eli tekstitiedostomuotoon. Noin tallennettu sinne sitten. No, mitä sitten tehdään? Jätetään tämä tähän vaikka auki. Tai no, oikeastaan se voidaan... Joo, jättää sen auki siihen ja näin. Seuraavaksi mennäänkin tänne kansioon sitten. Tai oikeastaan ei vielä, vaan meidän täytyy luoda toi. Ensiksi me ollaan luotu toi skripti nytten. Seuraavaksi me luodaan toi tommonen batch-tiedosto, joka nopeennuttaa tuon skriptin avaamista. Eli avataan Notepad taas uudestaan, uusi tiedosto kyseessä. Ja sieltä sitten kopioidaan vaikka nämä tästä näin. Ja täytetään sitten itse. Ei tämä vaan tämä. Noin. Eli tähän tosiaankin tulee se polku, missä sun toi Node.js-softos on. Eli mun tilanteessani tähän tulee Program Files. Node.js. Ja skriptin nimeksi tulee, koska minä avaan tuon skriptin, minkä äsken tein. Ja sen nimihän on idle1.js. No niin, se on tässä oikeastaan. Eli tämä on se polku, missä tuo Node.js on. Eli tämä paikka. C Program Files Node.js. Sitten se tallennetaan ja tallennetaan sekin vaikka tänne sitten.
Laitetaan sen nimeksi itle 1. Piste. But. Tämän tiedoston tosiaankin saa ihan tallentaa ihan mihin haluaa, kunhan vaan tekee sen oikein. Eli tämänkin voi esimerkiksi tallentaa tänne työpöydälle. Tai tämän tiedoston, tämä tiedosto kannattaa tallentaa tänne työpöydälle. Noin. Ja siihenkin muoto kaikki tiedostot, muuten siitä tulee tekstitiedosto. Idle 1.bat. Noin, se on nyt siellä. Seuraava vaihe. Onkin sitten sellainen, että minä käyn kopioimassa tämän tiedoston täältä, koska minä haluan pitää nämä skriptit täällä samassa kansiossa tämän kanssa, ja se polkuhan osoittaa tänne, eli liitän sen tiedoston tänne kansioon, ja siinähän se on. Noin. Nyt tämä skripti, eli tämä, minkä tein vähän aikaa sitten, on täällä. Sitten suoritetaan se. Ja se suoritetaan tällä batfilella. Näin. Nyt se lukee Steam Login in without Sentry. Siihen tuli errori. Ei hätää. Kun tämä errori tulee, se voi korjata, mutta se tulee nyt uudestaan. Tämä yrittää luoda tavallaan Sentry-tiedostoa tonne, mutta se ei voi luoda sitä, koska se ei pääse kirjautumaan sisään. Eli mitä tehdään? No. Tätä ei välttämättä pysty muokkaamaan suoraan täällä, joten muokkaan sen tässä. Elikkäs, poistetaan tämä outcode tästä kokonaan. Noin. Sitten tallennetaan. Tallennetaan tämä tiedosto. Kopioidaan se tästä, näin. Ja viedään se tänne. Noin. Nyt se tiedosto on täällä muutettuna. Puuttuu out kokonaan. Outcode. Sitten suoritetaan tuo skripti uudestaan. Ja jos sulla on Steam Card päällä, niin sulle pitäisi sähköpostiin tulla viesti. Login without Sentry. No niin, nyt toisella yrittämällä tuli sähköpostiin viesti. Ja sehän kysyy siis tätä koodia. Steam Cardin koodia, joka suojaa tunnustasi. Jonka jälkeen sitten mennään muokkaamaan tätä tiedostoa. Elikkäs, nyt kun se koodi ollaan saatu, niin lisätään se koodi vaikka tuohon ja sitten kopioidaan täältä tämä outcode. Noin. Nyt tallennetaan sitten, se koodi on tuossa, tuo on se koodi. Okei. Ja sitten kopioidaan tämä tiedosto, mikä äsken tallennettiin, niin tänne kansioon. Näin, niin kuin vanhaan tuttuun tapaan. Mitä tällä kertaa tehdään sitten? Nyt ollaan tehty tämä vaihe. Eli tosiaankin, jos teille ei tuu sähköpostiin viestiä, niin suorittakaa se tiedosto uudestaan. Eli se BAT-tiedosto. Tämä. No, suoritetaan se uudestaan, mutta tällä kertaa suoritetaan se järjestelmän valvojana, että se saa sen Sentry-tiedoston luotua, koska se ei saa sitä muuten välttämättä luotua, jos ei sitä suorita järjestelmän valvojana. Ja nyt seuraavaksi pitäisi kyllä, siinä se onnistui. Eli se kirjautui sisään nytten, Received Sentry File. Se oli oikeastaan siinä. Sitten se voi sammuttaa. Suoritetaan se kohta uudestaan. Tämän jälkeen se voi suorittaa ihan ilman järjestelmän valvoja, kun se tiedosto on luotu. Kuten näet, tänne se tuli. Se tulee tänne kansioon. Siis Sentry-tiedosto sinne kansioon, missä tämä idle-tiedosto on. Tai tämä tiedosto. Tämä skripti.
itsellä on skripti. Ja nyt mennään muokkaamaan tästä skriptistä sellainen, että se pystyy siis, kerää tunteja Counter-Strike Sourceen. Eli tässä on ne, tähän lisätään näin. Te näette, tässä on malli, tähän laitetaan koodi, se app-id, pilkkuväli, app-id, pilkkuväli, app-id. Mutta mä en suoritako, tai siis kerää tunteja kuin Counter-Strike Sourceen tässä videossa. Laitetaan siihen 240 ja tallennetaan. Tämän jälkeen kopioidaan tiedosto. Tämä idle-tiedosto tänne kansioon. Kopioi ja korvaa. Noin. Ja nyt kun suoritamme skriptin, niin sen pitäisi kerätä tunteja Counter-Strike Sourceen. Ja olisiko se tässä ollut se? Ei, vaan tässä. Ei, eikö kyllä tässä juu. Kaverit, näin. Itlaaja 1. Suoritamme skriptin. Ja tähän pitäisi tulla, pelataan peliä Counter-Strike Source. Näin. Odotetaan, että se kirjautuu sisään. Siihen menee hetki. Joskus siihen menee hetki. No yleensä se menee aika nopeasti kyllä. Ja jos se sitten ensimmäisen kerralla se aukeaa, niin sitten uusinta yritys. Mulla kävi mennä sillä lailla, että kerran, että se ei niinku auennu. Okei, yritetään uudestaan. Nyt se lokkautui sisään. Ja näin. Pelataan Counter-Strike Sourcea tällä hetkellä. Eli se kerää tosiaankin tunteja nyt siihen. Ja mennään käymään kokoelmassa profiilissa. Se näyttää noin. Valmis Steam-profiili. Mä oon tämän valmistellut kerran jo mielestäni. Lyödään siihen jotain vaan. Noin tallennettu profiili ja sitten mennään tonne. Ja siinä näkyy pelattu viimeksi. Tai tällä hetkellä pelissä Counter-Strike Source. Ja sitten jos haluatte useampaan tunnukseen kerätä tunteja, niin samalla menetelmällä, mutta tässä on myös muita tapoja varmaan kerätä tunteja useammalla accountilla, mutta tämä on yksi niistä tavoista, mikä toimii varmasti. Eli mitä teidän täytyy tehdä on se, teette noin samat mitä äskenkin, nopennetaan tätä silleen, että mä kopioin tämän idle-tiedoston tästä ja liitän sen ja nimeän sen idle kakkoseksi. Noin. Ja kopioin tämän tästä ja liitän ja nimeän sen idle kakkoseksi. Sitten muokkaan ne tässä molemmat. Muokkaa. Ja tähän tulee idle kakkonen tänne. Ja tähän tulee. Joo, tätä muokataan nyt seuraavaksi. Eli mitä teidän täytyy muokata täältä, niin on nämä Sentry-failit. Koska ainakin omien testiini mukaan, kun yritin, niin se ei pystynyt, pystynyt käyttämään samaa Sentry-failia. Eli täältä muokataan vain tämän Sentry-failien nimet yksinkertaisesti. Eli painakaa vaikka, jos ette löydä näitä Sentry-faileja, niin painakaa Ctrl plus F ja kirjoitatte siihen Sentry-file. Sitten laitetaan tänne ja painetaan seuraava. Siinä on ensimmäinen, se muokataan nyt. Laitetaan sinne perään vaikka kakkonen. Seuraava, tuossa, siihen perään kakkonen. Seuraava. Tätä ei muokata. Vaikka siinä lukee Sentry-file, mutta älkää muokatko sitä. Sitten täällä on Sentry-file 2. Noin, se oli siinä. Se on kaikki muokattu. Nyt kun etsitään, niin ylös Sentry-file 2, Sentry-file 2. Ja niitä pitäisi olla 3, mitä muokataan. Nyt tallennetaan. No niin, nyt se on tallennettu. Ja no, täytyy ilmeisesti muokata sitä vieläkin, unohdin sen. Eli tänne sitten vaan vaihdetaan nämä yksinkertaisesti laitettu uudet tiedot tänne. Idlaaja 22 ja Idlaaja 22. Ja antakaa vaikka tän tässä nyt. Tai no, älkää antako, poistakaa tää vaan suosiolla tästä ja näin.
Saattaa olla, että joutuu tekemään lisää töitä, kun poistetaan tuosta, mutta poistetaan nyt etukäteen tällainen siitä. Ja sitten kopioidaan se idle 2 tiedosto ja laitetaan se tänne kansioon. Ja nyt suoritetaan se. Näin. Ja sähköpostiin pitäisi tulla taas Steam ID, Steam Card ilmoitus. Ja jos se tulee, kokeillaan uudestaan. Mutta jos ei tule tosiaankin, niin se, jos ei se tule tässä nyt, niin tehkää tosiaankin näin, että lisäätte tänne tämän koodin. Tai näinhän se kannattaa tehdäkin. Lisäätte tämän tänne, tämän out-koodi-jutun, tallennatte. Ja kopioitte sen täältä tänne. Kopioi ja korvaa. No niin, nyt se on taas siellä. Nyt suoritetaan se tiedosto. Se on suoritettu nyt. Moketaan uudestaan sitä. Poistetaan tämä tästä. Noin. Ja tallennetaan ja kopioidaan ja heitetään tänne uudestaan. Kyseinen tiedosto. Jaa. Näin mä tuli toi. Se tuli kyllä se Steam Card koodi, mutta se tuli vähän myöhässä. Mutta tosiaankin tehkää näin kuin äsken näytin, jos se ei tule. Tai sitten odotatte. Mutta se on nyt todistettu ainakin, että se tulee. Mutta suoritetaan, tänne ei suoriteta tuota tiedostoa nytten, koska se koodi tuli jo. Ei viitti suorittaa sitä. Itse asiassa mulla on tullut tänne kaksi koodia jo. No, otetaan tää toinen. Uusin. Kopioidaan se tosta noin. Sitten ja täytyy vaan yksinkertaisesti taas käydä muokkaamassa tätä. Tää on tuo tuohon. Ja kopioidaan tästä tämä. Se on siinä. Tallennettu. Ja sitten kopioidaan se täältä. Ja heitetään se tänne. Näin. Sitten se tiedosto suoritetaan järjestelmän valvojana, että se voi luoda sen Centrifile 2 sinne. Näin. Siinä on Centrifile 2 luotu. Noin. Eli siinä oikeastaan oli kaikki, mitä tarvii tietää. Ja nyt sen verran, että niin, tossa oli. Tällä siis luotiin tämä toinen tunnus. Tai toinen tämmönen idleri toiselle tunnukselle. Jos haluatte kahta tunnusta idlata, mutta niin. Ja nyt laitetaan molemmat idlaajat päälle. Avataan ensiksi täältä näin kaverit. Mutta ei avatakaan. Avataan nää tähän kuitenkin. Siinä on idlaaja 1, idlaaja 2. Ja tätä täytyy vielä muokata sen verran, että mä lisään ton pelin tänne. Ja tämähän on tätä varten, tai yhtä peliä varten, tämä koodi tässä. Kopioidaan se. Muokataan tätä. Ja laitetaan se tähän, se koodi. Tallennetaan. Kopioidaan. Viedään tänne. Kopioi korvaa. Ja sitten tosiaankin toi, näytetään tässä samalla vielä, täältä on tää sivusto, mistä saa näitä koodeja haettua, app-ideitä haettua. Niitä saa myös netistä, kun googlettaa. Left for, väärin, anteeksi, on Left for Dead. Siinä on Left for Dead 2, mitä mä etsin. Mikä se mahtaa näistä olla? Minä etsin. Todennäköisesti
todennäköisestikin. Minä käsittääkseni pelejä, kyllä. Eli etsin tätä 550 koodia. Siinä on 550 Left 4 Dead 2. Ja sitten menen muokkaamaan Idlaa ja ykköstä. Näin. Otan pilkun. Lisään sinne nämä pistet tuo, mutta pilkku välilyönti 550. Nyt se on siinä. Sitten kopioidaan se tiedosto ja viedään tänne. Eli tämän jälkeen, kun mä suoritan nämä molemmat skriptit, ollaan päästy tavoitteeseen, eli kahden accountin pitäisi alkaa keräämään tunteja peleihin. Niihin peleihin, mitkä olen määritellyt tuolla niin sanotusti skriptin asetuksista. Nyt käynnistetään molemmat. Näin. Tässä on ykkönen, kakkonen. Oho, väärä. Kuitenkin näin. Ja sitten suoritetaan tämä toinen. Eli sinne tuli Counter-Strike Source. Sinne tuli Rising Storm Red Orchestra 2 Multiplayer. Ja se oli oikeastaan tässä. Vielä käydään tuolla sen verran, että näytän senkin, että se tosiaankin... Vaikka se näyttää siis vaan tosiaankin sen toisen pelin, että se ei näytä tietenkin niitä molempia siinä. Eli täällä pitäisi sanoa, että myös ja onkin Left 4 Dead 2. Kyllä siinä. Viimeksi pelattu tänään. Eli se kerää tuntia tällä hetkellä Counter-Strike Sourcen ja Left 4 Dead 2. Tämä video oli oikeastaan tässä. Et se oli näin yksinkertainen. Vähän pitkä opas tuli kyllä. Mutta pitkä ei tarkoita aina, että se olisi huono. Tässä selitettiin aika tarkasti kuitenkin nämä. Tai näytettiin ainakin mitä tehtiin. Sitä voi kysellä sitten lisää, jos tulee jotain ongelmia. Mutta Windows 10 kanssa ei pitäisi mitään ongelmia tulla, eikä varmaankaan Windows 7 kanssa, koska toi ohje oli Windows 7 alun perinkin. Nyt kun nämä sammuttaa tästä sitten, niin tada, nekin sammuvat. No kiitos, tämä video oli tässä. Toivottavasti opeit asentamaan itsellesi Steam-pelituntien kerääjät. Se olisi niinku moro.